Moikka! Mä oon Essi Jarola ja toimin Lumene Groupilla vastuullisuus- ja pakkauskehitysjohtajana. Me kehitetään ja valmistetaan korkealuokkaisia ihonhoito-, meikki- ja hiustenhoitotuotteita, jotka on suunniteltu kiertotalousperiaatteiden mukaisesti. Lumene Group on kiertotalouden edelläkävijä. Me toimitaan 55% kiertotalouden periaatteiden mukaisesti, eli me ollaan huomattavasti edellä vastaavaa globaalia lukua, joka on 7,2%. Me ollaan jo 20 vuoden ajan käytetty eri teollisuuden sivuvirroista saatavia raaka-aineita, ja täten ollaan viitoitettu tietä koko kosmetiikka-alalle. Meidän tavoite on olla 70% kiertotalousasteessa vuoteen 2030 mennessä. Tämä tukee myös meidän laajempaa ilmastotyötä. Lisäksi me tavoitellaan 100% kierrätettäviä pakkauksia vuoteen 2030 mennessä. Ja toki pyritään ylläpitämään ja vahvistamaan meidän B Corp-sertifikaatin mukaista toimintaa ja halutaan olla näyttämässä suuntaa kansainvälisesti koko kosmetiikka-alalla. Paras kiertotalousvinkkimme. Ensimmäisenä määrittää selvät tavoitteet ja mittarit. Lisäksi on tärkeää käydä keskustelua ja sitten rakentaa erilaista yhteistyötä eri sidosryhmien ja partnereiden kanssa. Yksin pääsee kyllä alkuun, mutta yhdessä ollaan vahvempia.